Moikka! Mä oon Outi ja mun on ollut tarkoitus jo pidemmän aikaa alkaa tuottaa jonkinlaista sisältöä tästä omasta polusta, mitä tällä hetkellä kuljen. Mutta olen sitä onnistuneesti vältellyt tänne saakka, koska se on ollut ehkä yksi näistä suurimmista peloista, mitä kohdata tässä matkalla. Tai niin kuin näkyväksi tuleminen juuri sellaisena kuin olen. On tullut elettyä koko elämä pitkälti sellaisessa vahvassa miellyttäjän roolissa ja on ollut jos jonkinlaista naamiota, jotta välttyisi kaikilta konfliktitilanteilta elämässä. Se sellainen torjutuksi ja hylätyksi tulemisen pelko on ollut niin vahva johtuen lapsuuden kokemuksista, näistä ylisukupolvisista taakkakertymistä, mitä meillä varmasti melkein kaikilla on, joiden vanhemmat on sotien jälkeen syntyneet. Hyvin se sellainen tosi vahva puhumattomuuden kulttuuri on vallinnut siellä lapsuudessa ja sitä on sitten jatkanut itsekin tiedostamattaan ja sullonut kaikki käytännössä tunteensakin tonne sisälle ja maton alle, ettei niitä tarvitsisi itsen eikä muiden kohdata. Niin sitä sitten tietää, mitä siitä lopulta seuraa. Eli se hyvin perinteinen tarina, uupumus, joka sitten ainakin itsellä johti siihen, että laitettiin elämässä jotenkin sellaiseen ihan täydelliseen nollatilaan, että kaikki meni uusiksi, että tuli eroja, irtisanoutuminen ja oikein on silleen päässyt niin kuin huolella pohdiskelemaan ja miettimään sitä, että kuka sitä oikeasti onkaan ja mitä sitä niin kuin haluaa, koska on niin kuin aika pitkälti mennyt eteenpäin sillä perusteella, että on ollut oletuksia, että mitä muut minulta odottavat ja mitä he haluavat. Ja sitten olen yrittänyt kovasti mukautua siihen muiden odotuksiin ja toiveisiin, mitkä ei välttämättä edes ole ollut todellisia, mutta olen yrittänyt mennä siellä mahdollisimman näkymättömänä. Mutta nyt sitten pyristelen sieltä pikkuhiljaa siihen, että uskallan olla juuri sellainen kuin olen ja en himmennä itseäni tai tee mitään vain rahasta tai siitä, että mitä joku muu minulta odottaa, vaan ihan puhtaasti opettelen tekemään asioita, jotka tuntuvat minusta hyvältä, tuottavat minulle iloa ja lisäävät minun hyvinvointiani. Ja se sitten oli sen verran iso toi käännekohta, että siinä kohtaa sitten meni tosiaan koko maailmankuva pitkälti ihan päälaelleen niin sanotusti tai niin kuin huomasi paljon asioita, mitä on uskonut, että on totta
totta, niin olevankin ihan satua. Ja huomasin, että sellaiset asiat, minkä on ajatellut olevan satua, niin ne ovatkin sitten oikeasti totta. On päässyt todistamaan tai elämään todeksi sellaisia kokemuksia, joita voisi yliluonnolliseksi kokea tai ajatella. Ja ne on sitten, kun niitä on tullut, niin aina lisännyt sitä uskoa siihen, että todellakin voi luottaa siihen omaan sisäiseen tietoon siitä, mikä on totta, ja seuraa sitä omaa sielun johdatusta, että minne se haluaa kulloinkin viedä, niin aina vaikkei siinä hetkessä ymmärrä, että miksi pitää mennä jonnekin tai tehdä jotain. Usein ne on nimenomaan sellaisia asioita, mitkä pelottaa, mutta tekee siitä huolimatta, niin aina sitten jälkikäteen saa nähdä sen kirkkaasti sen tarkoituksen, miksi sinne jonnekin oli tarkoitus mennä. Ja mitä enemmän niitä tulee, niitä kokemuksia, että saat todistaa sitä johdatuksen ihmeellisyyttä, niin sitä helpompaa siihen on sitten joka kerta luottaa, vaikka ne joka kerta on vähän niin sanotusti hurjempia juttuja, mihin sitten johdatetaan, niin uskaltaa tehdä, kun tietää, että ei mua tänne oltaisi tuotu, jos tällä ei olisi joku tarkoitus, joka vie mua taas askeleen eteenpäin sillä omalla polulla. Ja tuossa viime yönä oli sellainen kokemus, että se vähän niin kuin ikään kuin pakotti vihdoin laittaa ton kameran päälle ja ottaa sen askeleen, että kuvaa sen ensimmäisen videon, niin sitten se on varmaan taas tästä eteenpäin helpompaa. Mulla on tavallaan ollut se ajatus, että siihen tulee sitten, mä oon siis kyllä, no ei ehkä ihan vuotta, mutta pitkään on tuotu sitä viestiä, että pitäisi alkaa tekemään, ja sitten se ajatus on ollut silleen, että ei vielä ja en mä tiedä mitä mun sit kuuluisi niinku sanoa ja puhua, ja kyllä se sitten tulee se niinku ihan tos niinku toissapäivänä tai eilen nimenomaan oli jotenkin tosi vahva fiilis, että nyt se on niinku tosi lähellä, että astuu sen kynnyksen yli, ja sitten että oli sellainen ajatus, että kyllä sieltä tulee nyt sitten joku tosi vahva viesti, että nyt on niinku aika, ja niinku sit niinku, että sitten mä niinku tiedän, että mistä mun sitten niinku pitäisi lähteä liikkeelle ja puhua, koska tässä on tapahtunut niin hirveästi kaikkea tässä 1,5 vuoden sisällä, että ei oikein tiedä, mistä edes sitten aloittaisi ja mikä nyt sitten voisi olla muille avuksi ja voisi olla olennaista. Mutta sitten tuli niinku sellainen kokemus nyt tossa niinku viime yönä, että se sitten jotenkin oli niin selkeä se viesti, että nyt ota ja tee se, äläkä vaan siirrä sitä koko ajan niin kuin eteenpäin. Ja se sitten taas johdatti mut uudestaan tavallaan mä tiesin sen, mitä siinä tapahtui sen takia, että mä olin joskus silloin polkuni alussa kuullut
Elina Tarpilan puhuvan vähän samankaltaisesta. Ei se ollut täysin samanlainen, mutta mä heti niinku yhdistin sen, että tää on nyt niinku, tää on sitä, mistä hän silloin joskus puhui. Silloin en vielä oikein tiennyt, että uskonko tai niinku, ettei ollut mitään sen tyyppistä kokemusta itsellä, mutta nyt sen niinku eli todeksi. Sen takia mä niinku menin sitten takas tonne YouTubeen Elinan noita videoita, mitä on joskus silloin ihan polun alkumetreillä katsonut, niin ihan niinku etsimään, että millähän videolla se mahtoi puhua siitä, että mä nyt haluaisin kyllä niinku kuulla sen hänen suustaan niinku uudestaan, koska mä muistin, että hän sanotti sitä niin jotenkin hienosti silleen, että mä en olisi niinku osannut sitä sanottaa. Ja sitten törmäsin uudestaan hänen sellaiseen äänikirjaan kuin Elämää sielun ohjauksessa, minkä olen kuunnellut silloin joskus ihan heräämisen alkumetreillä. Ja silloin se jo niinku resonoi todella vahvasti. Mutta nyt oli jotenkin tosi ihana ja koskettava kuunnella sitä uudestaan, kun niin paljon on tavallaan päässyt elämään omassa elämässä niitä asioita todeksi. Ja sitten niin kuin näki taas sitä, että kuinka paljon on niin kuin vuodessa tapahtunut. Ja niin kuin, että se kaikki oli niin sellaista, mitä niin kuin sydämessään allekirjoittaa ihan niin kuin 100%. Niin sitä oli tosi ihana kuunnella ja täytyy kuunnella itse asiassa vielä uudestaankin, koska Elinalla on tosi niin kuin hieno kyky sanottaa niitä asioita. Suosittelen todella lämpimästi kaikille, jos ette ole sitä niin kuin kuunnelleet, niin suosittelen kuuntelemaan. Ja vaikka ei tässä hetkessä niin kuin kaikkea ymmärtäisi, mitä siellä kerrotaan, niin siitä ehkä jää sellainen pieni siemen, voi jäädä itämään tai siitä voi lähteä jotain liikkeelle. Et itsellä ehkä se ensimmäinen, mistä kaikki ihan alun alkaen lähti liikkeelle, noin 1,5 vuotta on siitä ehkä vähän, olisiko siitä vähän enemmän. Mulla ei ihan ole sellaista niin kuin, tuntuu, että mun aikakäsitys on nykyään vähän ei niin tarkka. Mutta menin sellaiselle läsnä olevan vanhemmuuden kurssille, missä harjoiteltiin meditoimista, mikä oli silloin tuntui haastavalta, koska olin elänyt pitkään lapsiperhearjessa kuin robotti. Ihan siis niin kuin sellaisessa todellisessa taistele- ja pakene-tilassa hermostoni kanssa ja ihan vaan päivästä toiseen selviytyen. Ja muistan, että helposti päivät oli sellaisia, että en istunut edes missään vaiheessa päivää. Että toimin todella kuin robotti ja en näin jälkikäteen tajuan, että en todellakaan olin vähän niin kuin kaikin puolin elävä kuollut, että en oikeasti enää edes tuntenut yhtään mitään. Ja oli todella tarpeellista herätä siitä koomasta, missä elin. Se lähti niin kuin liikkeelle sen läsnä olevan vanhemmuuden kurssin kautta.
siellä niinku oikeasti pysähtyi. Ihan vaan pysähtyi siitä robottimoodista ja huomasi sen, että apua, tätä mä niinku tarviin, omaa aikaa ja sitä pysähtymistä. Mutta ei sitä niinku siinä hetkessä vielä silleen ihan täysin edes tajunnut, tai ei tajunnut läheskään, että kuinka iso merkitys sillä oli. Et sitten siellä oli sellainen loppupiiri, missä sai esittää jonkun toiveen. Ja en ollut kuullutkaan mistään manifestoimisesta, mutta siinä sitten tiedostamattani manifestoin, kun pyysin itselleni kiireettömyyttä. Sitä tuli sitten, ei ihan siinä muodossa, kun olisin ehkä osannut siinä hetkessä ajatella, että se toive olisi ehkä pitänyt vähän määritellä tarkemmin. Että sitten tuli avioero ja muutto ja se oli niinku riittävän ravistelevaa sitten se nollatilanne tavallaan, missä joutui kohtaamaan itsensä. Ja sitten tajus, että ei enää niin kuin siinä ammatissa, minkä oli kokenut, että se on mun kutsumusammatti, mihin olin opiskellut ja en silloin edes tiennyt lainkaan keksinyt mitään muuta, mikä minua olisi kiinnostanut. Ja se ei enää niin kuin, ei inspiroinut, ei kutsunut, ei niin kuin, sitä teki vain rahasta. Sitten se viesti, kun sitä omaa intuitiota alkoi kuulemaan koko ajan pikkuhiljaa enemmän, niin oli niin vahva, että nyt on aika päästää irti, vaikka en yhtään tiedä mihin on menossa. Niin sitten päästin irti siitä ja se on ollut kyllä niinku myöskin tosi tarpeellista, vaikka en vieläkään ihan tiedä mihin olen menossa, että se tapahtui viime keväänä ja nyt eletään tammikuun alkua. Mutta paljon on tapahtunut ja on ollut tärkeää saada keskittyä tähän omaan paranemisprosessiin. Et se tavallaan siemen sille henkiselle heräämiselle lähti varmasti tuolta kurssilta, mutta sitten tuli sellainen silloin keväällä myöskin semmoinen johdatus joogaretriitille. En ollut koskaan harrastanut joogaa ja koin, että olen äärimmäisen jäykkää. Ihmettelin, että miksiköhän nyt pitää mennä joogaretriitille, mutta menin sitten, koska kysyin siltä ohjaajalta, että mites kun en ole koskaan harrastanut, että mitäköhän siitä mahtaa tulla, että voinko tulla. Ja hän oli, että juu, tänne vaan. Ja kyllähän sillä oli sitten paljon seuraamuksia muuta kuin se joogaaminen. Et silloin en selkeästikään siellä vielä vastaanottanut niitä niin sanotusti henkisiä oppeja ja vinkkejä, mitä siellä oli saatavilla. Et en ottanut niitä heti käyttöön, koska ne ei vielä niin vahvasti, se oli vielä niin alkuvaiheessa, mutta sitten koitti aika ja ne tuotiin uudestaan mun eteen toisella tavalla. Ja monesti näin mulla onkin, että pitää tulla joku asia useammasta suunnasta ennen kuin se sitten lopulta menee ihan täysin ymmärtää, mistä oli kyse. Ja
nämä oli ehkä ne, mistä koko homma lähti liikkeelle ja sitten se siitä paljon niin kuin, no on tietysti lukenut jotain kirjojakin, koska ei mulla ollut niin kuin mitään ymmärrystä, mutta kyllä mä sanoisin, että toi YouTube ja videot on ollut sellainen selkein väline, miten mun henkioppaat tai toi henkimaailma on mun kanssa kommunikoinut. Et sitä kautta ne on parhaiten mulle ne viestit saanut välitettyä, että sieltä tulee aina siinä tahdissa, kun on valmis vastaanottamaan uutta informaatiota, niin sieltä tulee sitten just ne oikeat videot, mitkä laajentaa sitä omaa ymmärrystä. Ja mä oon ehkä myöskin luonteeltani sellainen, että mulla on ollut aina tosi vahva tarve niin kuin ymmärtää ja tietää ja kontrolloida ja niin edelleen, että se on se, mistä tässä on nyt sit ihan viime aikoina kaikista eniten pyrkinyt päästämään irti. Että ei tarvitse tietää, ei tarvitse ymmärtää, kun pystyy luottamaan siihen, että on just siinä oikeassa paikassa ja niin kun pisteestä, missä kuuluukin olla tässä hetkessä. Ja se koko ajan, niin kun, mitä enemmän se luottamus tohon tukeen, mitä tuolta noilta omilta joukoiltaan saa, niin mitä enemmän se koko ajan päivä päivältä vaan vahvistuu ja se yhteys niin kun vähän muuttaa muotoaan sitten eikä tarvii sitä myöskään sitä vahvistusta ja ulkopuolista tukea ihan niin samalla tavalla, koska alkaa niin kuin kuulla sitä sisäistä ohjausta myöskin, mutta kyllä mulla oli todella, mä sanoisin, että mä olin melkein 1,5 vuotta sellaisessa, niin kuin, mä pidettiin tarkoituksella sellaisessa ihan niin kuin tyhjiössä käytännössä, että mä en tiennyt yhtään mihin mä oon menossa, että piti vaan luottaa, että nyt mä oon menossa oikeaan suuntaan, vaikka mä en yhtään näe mihin tää niin kuin johtaa ja ulkopuoliset varmasti niin kuin ajattelee, että nyt kyllä niin kuin ei mene hyvin niin sanotusti. Mutta se oli tarpeen se sellainen niin kuin sisäänpäin kääntyminen ja nyt sitten sille ei enää ole tarvetta, että on löytänyt sen oman totuuden ja rauhan sieltä sisältään ja uskaltaa luottaa siihen itseensä ja niihin tukiverkkoihin. Ja tässä hetkessä on niin kuin tosi hyvä olla ja alkaa pystyä sitten kaivautuu sieltä omasta luolastaan pikkuhiljaa ihmisten ilmoille. Ja on oikeastaan siihen nyt vahva kaipuukin ja on tehnyt tosi yllättäviä isoja moveja myöskin sen suhteen, että on niin kuin semmoinen tunne, että alkaa asiat mennä aika enemmän vauhdilla eteenpäin ja alkaa nähdä vähän sitä, että mihin mua on tässä niin kuin valmisteltu ja mikä tarkoitus on ollut näillä vaiheilla, mitä tässä on nyt
käynyt läpi ja pystyy heittäytymään enemmän virran vietäväksi ja suhtautumaan tähän elämään seikkailuna. Ja mikä tärkeintä, elämään tässä hetkessä ja näkemään sen kaiken hyvän, mitä on läsnä tässä hetkessä. Ja on tuotu nyt nimenomaan just niitä kokemuksia ihan paljonkin tässä tyyliin viikon sisällä, että olen päässyt näkemään sen oman kehityskaaren, kuinka paljon on muuttunut ja kasvanut ja kehittynyt. Tai kuinka paljon se oma hermosto on rauhoittunut. Sen kanssa on tehnyt paljon töitä päästäkseen pois sieltä taistele- ja pakenetilasta, niin se on ollut tosi kiitollista nähdä nyt, että se työ on ollut tosi tärkeää ja merkityksellistä. Että on todellakin kokee olevansa isosti uudelleen syntynyt. Tekee asioita, joita ei todellakaan olisi voinut kuvitella tekevänsä vuosi sitten. Et kyllä niinku ihmeitä tapahtuu, kun niihin jaksaa uskoa. Joo, ehkä tää oli tällainen esittelyvideo nyt sitten tässä kohtaa ja katsotaan millaista viestiä sieltä nyt alkaa sitten tuleen, että mistä olisi hyvä puhua, mikä voisi olla sellainen viesti, mitä jonkun teistä tarvitsisi kuulla. Kun tulee sellaisia oloja, että nyt tarvitsisi tehdä videota, niin sitten tulen tekemään. Moikka!